No niin, ja oikein hyvää viikon alkua kaikki suorien lähetysten ystävät ja tervetuloa tänne Ahtialaa urheilukentälle. Me ollaan täällä katsomassa, että miten se pallo oikein kulkee näin pitkän talven jälkeen. Voitaisiin itse asiassa ottaa haastattelua tuolta yksi urheilija. No niin, ja nyt on sitten pienestä aivotällistä selvitty. Ja seuraavaksihan meillä on tässä tarkkailussa pihapelien pihapeli, elikkä mölkky. Tää mölkkyhän on siitä muuten hieno laji, että tää ei ole mitenkään kallis, eikä vaadi fyysisiä ponnistuksia. Elikkä vois sanoa, että sopii ihan vauvasta vaariin. Mutta ennen kuin mut päästetään tonne heittämään, niin käydään Mikkelissä ihan todellisen mölkkykuninkaan luona. Minä oon Mölkky Matti täältä Mikkelistä, on terve. Ja sehän on silleen, että kun poika Mikkelistä, niin tytöthän tykkää luonnollisesti pakkelista, kun naamassa pakkeli on kiva. No eikä kun tästä mölkystä, niin heittokaari, heittomölkky, tämän takaa heitetään, tällä sitten heitetään, rojautetaan ja keiloja on 1-12. Jos kaatuu useampi keila, niin monta keilaa kun kaatuu saat pisteitä. Yksittäisestä keilosta, jos vaikka numero 6 kaatuu, saat 6 pistettä. Ja se kuka saa 50, niin voittaa koko paska. Tää kävi säkä, mulla on toinen säkävatsi. Jos on yli 50 pistettä, niin tiput 25. Sinun pisteet puolittuu siinä. Ja 3 kertaa, jos heität hiekkaa saakeli, että et ole niin kehno, että tuossa on mihinkään, niin tiput koko pelistä pois. Ei he, toi on jo huonoa säkä. Tänne paperit, tohon pisteet ja kynä tohon ja tällä ärpyttimillä pysyy kiinni sitten. Kiitos. Minun melkein on heitetty jo, seuraava sukupolvi saapi jatkaa. Mun täytyy vähän sisäistä, ei mulla näin hyvin ole kyllä käynyt. Siis mä oon se, joka heittää ohi ja saa paria pistettä. No niin, ja kokeillaan sitten, että miten tää kalikka oikein lentää. Mä heitän oikein kunnon. No niin, ja tervetuloa tänne frisbee-golfin maailmaan. Tässä kävi nyt sillä lailla, että pääs vähän tää talvi yllättämään, eikä niin vähäkään, mutta se ei menoa haittaa. Nimittäin mulla on täällä repussa, niin mulla on erilaisia kiekkoja. Esimerkiksi tää Turbo 1 lentää ihan p***un kovaa. Mä voisin näyttää teille itse asiassa. Oho, nyt se taisi mennä tonne koiratarhan puolelle, mutta ei mitään hätää. Mä käyn sen äkkiä hakemassa, niin oottakaa siinä vaan. Nää on ihan kilttejä. Kun ei meinannut millään uskoa. No, Turbo 1 tuli nyt vähän tän näköinen, mutta kiva kun olitte mukana. Palataan asiaan sitten vaikka ensi viikolla tai odotellaan sitten ihan oikeeta kevättä, niin palataan sen jälkeen uudestaan tänne sporttiuutisten maailmaan.